Tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta seuraavan 10 sekunnin aikana, jos sun koulut on suljettu tän koolla alkavan viruksen takia. Ihan nopeasti ennen kuin itse video alkaa. Jos se löytyy Instagramin, niin käykää ihmeessä seuraamaan Instagramissa nimellä d.hogstrom. Tän lisäksi mut myös löytyy Snapchatti samalla nimellä, eli tosiaan d.hogstrom. Käykää ihmeessä seuraamaan IG:ssä lisää mut Snapissa, jos te löytyy jompikumpi sovellusta vaikka kummatkin. Mä tuun lisäämään osan teistä takaisin Snapchatissa ja myös seuraamaan osan teistä takaisin IG:ssä. No niin, eli moroa kaikille, se höke tällä. Hei, tervetuloa taas kerran uuden Minecraft-videon pari. Ja hei, tosiaan tässä videossa oltaisiin taas kerran jatkamassa tätä meidän Minecraft-bunkkeria, joka on tosiaan tehty tuota koolla alkavaa tai siellä alkavaa virusta vastaan. Ja tosiaan tätä bunkkeria mä tein silleen, että niinku te katsojat saatte ehdottaa niinku erilaisia ehdotuksia, niinku ideoita, mitä tänne niinku pitäisi rakentaa. Ja mä sit rakennan niitä tänne itsekseni aina niinku ajan mukaan ja ajan puitteissa. Ja tosiaan teille tuli taas tuohon viime videoon todella paljon hyviä ehdotuksia ja kommentteja. Ja mä oon niistä aika ison osan niinku valinnut tätä videoa varten, mitkä on mahdollista toteuttaa sillä aika nopeasti. Joten jos teille tulee myös lisää ehdotuksia niinku mieltä, mitä pitäisi niinku tehdä tänne bunkkeriin, laittakaa kommenttia, että saatatte päästä mukaan tuleville videoille. Elikkä kaikki asiat, mitä tänne bunkkeriin teen, niin on tosiaan teidän ehdottamia, tai ainakin suurimmassa osaksi teidän ehdottamia. Ja jos mä rakennan jonkun teidän ehdotuksen, te pääsette myös mukaan tähän videolle tai tähän mappiin niinku kyltin muodossa. Eli niinku tossa on kyltti, tossa on kyltti, ja tosiaan tossa on myös yksi kyltti. Eli tosiaan kaikki, mitä tänne niinku bunkkeriin teen teidän ehdotusten pohjalta, tosiaan pääsee niinku kylttien muodossa niinku tähän videolle tai tähän mappiin mukaan. Eli laittakaa ihmeessä ehdotuksia tonne kommentteihin, mitä tänne niinku pitäisi tehdä. Ja tosiaan tätä videoa varten mä oon taas kerran valinnut erilaisia ehdotuksia, mitä laitatte tonne kommentteihin, ja mä tuun rakentamaan niitä tässä videossa. Ja tosiaan jos olette uusi mun kanava, niin tilatkaa kanava ja klikatkaa sitä kelloa sen tilausnappulan vieressä ja valitkaa sen kellossa se kaikki ilmoitukset vaihtoehto, niin silloin YouTube ilmoittaa teille uusista videoista, striimeistä ja niin edespäin. Ja laittakaa ihmeessä tykkäys tälle videolle, sitä vielä sitä on laittanut. Ja laittakaa kommentteihin ehdotuksia tuleviin videoita varten, laittakaa myös kommentteihin ehdotuksia, mitä tänne niinku pitäisi tehdä tänne bunkkeriin, niin saatatte päästä mukaan videolle. Mutta tosiaan lähdetään sitten suoraan itse videon pariin. Elikkä tähän ihan alkuun me voitaisiin tosiaan tehdä tänne meidän bunkkeriin vähän niinku koira tai vahtikoira, joka on tosiaan Tartsan. Elikkä tässä on tosiaan niinku tämmönen Tartsanin oma alue vähän niinku tälleen. Elikkä tosiaan tehdään tohon otetaan vielä tästä nopeasti vihreä, limenvihreä tommonen väri aina. Pistetään tosiaan tohon toi koira. No, ja pistetään sille toi vihreä panta. Ja pistetään vielä nimilappu. Ja pistetään sen nimeksi tosiaan Tartsan tosta. No, elikkä tosiaan tästä näin. Nimilappu tohon Tartsan ja noin siitä niin. Ja siinä on tosiaan Tartsan meidän koira niinku vahtikoira. Ei nyt kumminkään näytä ihan Tartsan, niinku Tartsan tosiaan on vähän niinku enemmänkin ruskea tai tumman ruskea, mutta kumminkin. Antaa nyt olla tolleen. Se on vähän niinku joku Tartsanin kaksoisolento tai semmonen. Mut tosiaan tätä videoa varten mä oon valinnut aika paljon erilaisia kommentteja, aika paljon niinku erilaisia ehdotuksia niinku liittyen tähän bunkkeriin. Ja tosiaan niistä pari näkyy nyt tällä hetkellä ruudulla. Ja ihan tosiaan aluksi me voitais tehdä tää Sandran ehdotus, että voitais tosiaan tehdä nukkumatila johonkin tänne, missä on niinku erilaisia sänkyjä, eri värisiä sänkyjä, vähän niinku kerrossänkytyyliin. Voitais tehdä se itse asiassa niinku suoraan vaan tähän. Otetaan tosta tuluksi, räjäytetään vähän tästä niinku tätä aluetta isommaksi. Vähän raivataan täällä, tehdään raivaustyötä. Mä lupaan teille sen, että kun tää bunkkeri on valmis, niin tää tulee oikeesti olla ihan mahtava. Tää ei ehkä näytä nyt mitenkään hirveän ihmeelliseltä, mutta kun tää on valmis, mä lupaan teille, että tää tulee oikeesti olla ihan mahtava. Tää sataa taas. Siis mä lupaan teille yhden jutun. Mun mappi on oikeesti kirottu. Siis täällä sataa koko ajan. Mä en tiedä mistä se johtuu. Onks mulla joku niinku asetus, mikä tekee sen? Onks tää niinku mappi vaan niinku oikeesti bugannut tai jotain, vai mikä toi niinku on? Et niinku täällä sataa oikeesti koko ajan. Mut joo, tosiaan tehdään tämmösiä pikkusia muutoksia tänne baseen, tämmösiä niinku lisäyksiä. Tästä puuttuu vielä katto, mikä me pitäis kans tehdä jossain vaiheessa tohon varmaankin. Mut tosiaan tehdään nyt tähän se nukkumahuone tai semmonen nukkuma-alue vähän niinku. Tossakin tosiaan on jo yksi tommonen nukkuma-alue, jonka mä tein tähän ihan aluksi. Tai tämmönen pikkuinen nukkumahuone. Ihan cool. Tullaan tosiaan tekemään paljon lisääkin niinku erilaisia huoneita, ei pelkästään nukkumahuoneita semmosia, vaan paljon muitakin huoneita, joten katsokaa ihmeessä video eteenpäin. Niin saatte tietää, että pääseekö teidän ehdotusvideolle. Tosta alkaa vissiin se laava, joo, tossa alkaa se laava. Elikkä meidän pitää tehdä niinku about tähän se. Elikkä tosiaan johonkin tähän pitää lopettaa toi nukkumahuone tai toi nukkuma-alue tai lepoalue, mikä nyt ikinä onkaan kumminkin. Mikäköhän väri voisi sopii siihen hyvin? Tehdään vaikka oranssista. Oranssi on sellainen väri, mitä meillä on vielä käytetty. Oranssi on ihan hieno väri kumminkin. Sanotaan vaikka tossa olisi niinku oviaukko siihen nukkumatilaan tai siihen. Ja se voisi niinku päättyä johonkin katsotaan vähän, miten tää alue tää kumminkin tää silleen, että tässä on niinku kumminkin tilaa mennä niinku tonne vielä. Joten tehdään se jotenkin niinku tälleen. Mitä toi kauppias tuolta ylhäällä? Se vaan koko ajan pitää ihme ääntä. Nyt ei oo aikaa tehdä mitään vaihtokauppoja. Ihme kulkukauppias. Nyt tehdään kuule bunkkeria maailmanlopun. Maailmanlopuja on koolla aikavan viruksen varalta. Et ollaan suojassa. Tarvitaan hehkukivet, saadaan vähän valoakin tänne, ettei olla ihan pimeässä tai ihan pilkko pimeässä kumminkaan. Mä en tiedä, tuis mä teen tonne ylemmäs kerroksia enempää, mutta ainakin alaspäin voisi tehdä kerroksia parikin kappaleet lisää. Ehtii, kun on saanut nämä nykyiset ehdotukset pois alta. En ole täysin varma, että saadaanko tässä jaksossa kumminkaan tehty enempää kerroksia tähän beissiin, kun tää ekakaan kerros ei ole valmis, mutta katsotaan. Kyllä se niinku valmistuu kumminkin hitaasti, mutta varmasti. Ei tässä kumminkaan mikään kiire ole ainakaan nyt mun mielestä. Ja tosiaan niinku mä noissa edellisissä jaksoissa sanoin teille, niin tosiaan kun tää base on valmis tai tää bunkkeri on valmis, mä tuun tosiaan julkaisemaan tän teille kaikille pelaajille ihan vapaasti, että voitte niinku lataa tän mapia ja niinku pelata tätä mappia itteen, niinku vaikka rakentaa tänne jotain itse, jos te haluutte ja niin edespäin. Pistetään vaikka oranssisänky tohon ja sit siihen päälle vaikka keltainen sänky tolleen. Oho.
menee yhden ylemmäs. Noin. Siinä meidän tommonen pikkunen viritelmä. Mä en kyllä tiedä, että miten noihin sänkyihin pääsee. No ehkä tossa voi niinku kiivetä tohon ylempään sänkyyn. Ehkä se niinku sopii silleen. Et tosta voi niinku kiivetä sit siihen ylempään sänkyyn. Tai jotain semmoista. Tää on tosta vaalean sinistä kannassa. Pistetään tähän vaikka valkoinen. Ja tähän vaalean harmaa sänky. Noin. Ja sitten tosiaan pistetään taas tähän tälleen hienosti. Et meidän ansaluukku. Ja mä tosiaan vaan keksin tän ihan tälleen päästä niin nopeasti. Että niinku joku tämmönen pieni, mistä pystyy niinku kiipeeseen ylempään sänkyyn kumminkin. Pitäisikö noihinkin pistää tommonen mieluummin, että niinku pystyy olla tolleen. Että ne on kumminkin jonkun jutun päällä vähän niinku nää sängyt. Tästä taas. Ihme. Tosiaan tohon kans tolleen. Noin. Pitäisiköhän tohon tehdä tohon keskelle jotain. Katsotaan. Jos mä tekisin siihen niinku jonkun pilarin vaikka tolleen. Että on niinku kumminkin vähän suojassa niinku, ettei kaikki sängyt ole niinku ihan toisensa edessä silleen hienosti. Tähänkin voisi tehdä niinku jonkinlaisen tämmösen pikkusen pilarin. Noin ja sit tosta pystyy kiipeä tonne ylös tolleen hienosti. Mun mielestä toi on ihan ok tolleen tossa. Jos nyt ihan väärässä en oo. 2000 years later. Otetaan tosta toi toinen sänky kans, pistetään se tohon päälle. Oho, ei mun pitänyt mennä nukkumaan. Se oli vahinko. Noin, sit tosta pystyy kiipeä tonne ylemmäs. Okei, tossa on ihan hyvä tolleen. Vähän niinku turvasta niinku tolleen piilossa. Sitten tosiaan tähän viereen voitais tehdä toi toinen sänkypari. Tehdään vaikka no toi on kyllä aika lähellä tuota toista kulmaa, joten tehdään se mieluummin tohon viereen. Tehdään se vaikka tohon. Pistetään vielä tohon tolleen ja sitten tehdään se tohon noin. Tossa on mun mielestä ihan hyvä tolleen. Ja sitten tohon päälle toi pinkki sänky tai purppura sänky. Ja sitten tohon noin. Ja sitten vielä tähän tälleen. Nyt on vähän niinku tommoista omaa tilaa noissa sängyissä. Voitais itse asiassa kääntää nää sängyt kanssa tänne tälleen. Valkoinen sänky tohon. Sit siihen päälle toi harmaa sänky tolleen. Oho, noin. Ja sit pistetään tohon tolleen. Vielä jotenkin blokat. Okei, no toi on mun mielestä ihan hyvä tolleen. Nyt on vähän niinku omaa tilaa näissä sängyissä tai niinku omaa tämmöstä aluetta. Että ne kaikki niinku ihan kiit toisissaan. Tää on vähän täällä kulmassa tälleen, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa ollenkaan mun mielestä. Okei, täällä on nyt tämmösiä pikkusia sänkytiloja. Ja tosiaan pistetään tähän kylttiin. Tää oli tosiaan Sandran ehdottama. Pistetään tohon vaikka toi kyltti. Sandra K kautta makuuhuone tolleen. Se on mun mielestä ihan hyvä siinä, no niin. Sandra Koon ehdotus. Okei, tosiaan nyt seuraava ehdotus, mikä meillä on tässä listassa. Jari Kemppaiselta, joka tosiaan ehdotti meille, että tehdään akvaario tänne meidän bunkkeriin. Tosiaan ihan kiva, että täällä olisi jotain pientä niinku elämää ja semmoista, että tosiaan niinku olisi ihan tyhjä, joten tehdään tuo akvaario. Se on ihan hyvä idea mun mielestä. Noin, nyt se on mun mielestä hieno. Eli tosiaan tähän voitaisiin tehdä se akvaario tähän sisälle, niin kuin tehdään tuohon lasipaneelle, että lasia ja sitten tehdään siihen sisälle niin kuin se akvaario. Otetaan tosta nopeasti teidän, että otetaan tämä Invega pois, tulukset tosta. Tää sataa taas. Tää on ihan uskomatonta oikeesti. Mä en tiedä kuinka kauan kertaa mä oon nyt sanonut, että tää sataa, mutta oikeesti kun tää sataa koko ajan täällä servussa, tämä mapissa. Mä en tiedä mistä se johtuu. Okei, eli tosiaan pistetään tähän vähän erilaisia koralleja, otetaan tosta koralli. Tolle otetaan tosta mä en tiedä mitä viuhkalla ja tuolla normaalilla korallilla on eroa, mutta laitetaan nyt kumpiikin tänne. Noin, jos pistetään vähän tolleen kasvillisuutta tänne kanssa. No täällä ei hirveästi koralleja nyt erilaisia oo, mutta okei, ei anneta se häiritä. Pistetään tohon vaikka tollanen koralli ja pistetään tohon viereen No niin, siitä niin tosiaan tommonen pikkunen akvaario meillä on tehtynä. Ihan hieno kumminkin, voidaan tehdä itse asiassa lisääkin vähän kaloja sinne. Se on ihan tyhjä. No niin, nyt on tosiaan erilaisia trooppisia kaloja tuossa meidän akvaariossa. Ehkä vähän liikaa, mutta ei se haittaa. Mieluummin liikaa kuin liian vähän se kumminkin. Pitetään toi tosta noin. Ja tosiaan tuossa on meidän pieni akvaario. Ja tää oli tosiaan Jari K:n ehdotus. Pistetään tohon kylttiin. Jari K. Akvaario. Noin. Siinä on Jari K:n akvaario. Ja tosiaan vielä yksi ehdotus ehditään tehdä tähän videoon. Ja se olisi tosiaan seuraavanlainen. Eli tosiaan viimeisin, mutta ei tosiaan vähäisin ehdotus on tosiaan perunamiehen ehdotus, joka on tosiaan, että me tehtäisiin tänne johonkin sepän huone. Eli vähän niin kuin huone, missä on alasin seppä ja jotain semmoista. Eli tehdään tuohon viereen vaikka sepän huone, tehdään se vaikka tänne. Tätä voidaan kumminkin raivaa myöhemmin paremmaksi, mutta tehdään se nyt tänne vaan ainakin aluksi. Eli tosiaan sepän huoneeseen tulee jo ainakin tiiltä, kivitiiltä, mitäköhän muuta. Tulee ainakin rautablokkeja voitaisiin pistää sinne pari kappaletta. Voidaan pistää itse asiassa rautaovi sinne sepän huoneeseen, koska sepän huone on niinku semmonen haikuoletu tai semmonen niinku korkealautuisempi paikka. Sitten pistetään sinne totta kai näitä kehyksiä, missä on erilaisia vaikka rautaitemejä ja semmosia. Ja totta kai pistetään tänne kyläläinen tosta ja kyläläisen blokki tai työkuutio, mikä ikinä onkaan. Ja sen pitäisi tosiaan olla täällä jossakin. Eli tosiaan toi sepän huone tai sepän oma alue voisi olla vaikka tosiaan jossakin täällä. Tossa me ei itse asiassa voida enää tehdä, koska se muuten rikkoo tuo meidän ruokapaikka.
aikaan. Sinne kirjoitus pistää joku kyläläinen tai joku vähän niinku keittäjäksi tai keittiömestariksi tai semmoiseksi, joku semmonen. Sinne mennään vaikka tosiaan tästä sisään. Otetaan tosta nopeasti toi rautaovi tohon tota noin. Jos teillä on tylsä, niin tässä on tällainen pikkuinen idea. Laskekaa, että kuinka monta kertaa täällä mun mapissa on satanut yhteensä näiden 3 videon aikana. Jos laskette oikein, niin oikeasti aika uskomattomia. Mutta tosiaan tehdään tästä vaikka tosiaan tällainen kivitiiltä tohon. Mikä tosiaan tässä voisi olla tää Sepän oma alue. Pistetään itse asiassa tohon kans masuuneita silleen, että vähän niinku Sepän tämmönen takomispaikka ja täällä on tämmönen niinku masuunialue tai tämmönen. Pistetään se vaikka tohon. Noin, siinä on tommonen Sepän masuuni juttu. Sitten tosiaan pistetään vaikka tohon tuo takomispöytä, pistetään tohon kyläläinen ja sen pitäisi sen kyläläisen muuttua sepäksi. Okei, no niin, nyt meidän pitää olla tosiaan tommonen kyläläinen, joka on Seppä, jos mä ihan väärässä en ole. Joo, työkalu Seppä noviisi. Elikkä tosiaan tossa on työkalu Seppä meillä. Ja tosiaan voitais pistää tähän viereen vielä vähän sen erilaisia blokkeja liittyen tohon Sepän. Pistetään tuohon viereen vaikka alasin. Pistetään pari erilaista alasinta, mistä osa vähän niinku rikki tai silleen. Tosiaan tossa on niinku tommonen ehjä alasin ja tossa on tosiaan tommonen vaurioitunut alasin. Tolleen noin päin oli vähän äsken väärin päin itse asiassa. Otetaan ne kirjahyllyt vielä tosta nopeasti. Tolleen kirjahylly siihen. Oha, me otettiin se sänkykin näköjään pois vahingossa. Mä ihan omissa ajatuksissani näköjään. Tosiaan tehdään se vaikka tohon tolleen, se sänky silleen. Tehdään vaikka tohon se tommonen kirjahylly paikka. Okei, se meni nukkumaan näköjään suoraan. Oli näköjään vähän väsy sillä tyypillä. Tosiaan peruna alviva mies, Sepän huone siinä. No niin, nyt meillä on tosiaan Seppä tuolla. Tehtiin tosiaan Sepän huone ja Seppä sinne. Tehtiin kanssa semmonen lepokautta makuuhuone. Tehtiin tosiaan Tartsan tohon, vaikka se on aika pikkunen kikka. Sitten tosiaan tehtiin kans tähän tämmönen pikkunen akvaario. Mikä on edistytty aika paljon, että tosiaan koko ajan joka jaksossa tehdään uusi juttu tänne ja tehdään tosiaan tätä pitemmälle niin kuin eteenpäin. Ja kun tää on valmis tää bunkeri, tää on oikeesti ihan mahtava. Ja mä en malta oota, mä voin näyttää tälle tän valmiin bunkeri. Mut tosiaan, tää video alkaa nyt olemaan tässä. Hei, kiitos todella paljon kaikille teistä, jotka katsoo tän videon tänne loppuun. Laittakaa ihmeessä tykkäys tälle videolle. Ja muistakaa tilata mun kanava. Ja muistakaa vielä kerran, klikata sitä kelloa. Ja valitkaa siinä kellossa se kaikki ilmoitukset vaihtoehto, koska se on todella tärkeää, koska ilman sitä kelloa ja sitä kaikki ilmoitukset vaihtoehtoa, YouTube ei tuu ilmoittaa teille uusista videoista. Ja se saattaa meinaa sitä, että missaatte mun uusia videot, joten muistakaa klikkaa sitä kelloa ja valitkaa siinä kellossa se kaikki ilmoitukset vaihtoehto. Seuraava video, jos joku puolesta, morjes!